Tervehdys kaikille, se on Kaspe täällä ja nyt ollaan kommentaarin parissa ja näin alkuun gameplaystä ihan aiheeseen liittyen otin Pleikka 4:n Battlefield 4 gameplayn. Tää on Team Deathmatch hardcore, niin kun mulla on itse asiassa yksi gameplay jo kanssa tuolla mun omalla kanavallani, taikka tällä kanavalla. Totta kai tää menee myös mun omalle kanavalleni, mutta ajattelin tän myös laittaa Suomen pelaajille, että jengi niin jos haluaa nähdä Pleikka 4:n gameplaytä, niin tässä sitä on. Sitä löytyy myös mun kanavalta muuten, mutta tää on otettu periaatteessa silleen jännästi Facebookin kautta, eli niin tätä ei saa niin hyväksi kuin sitten saa, kun vaan otetaan se HDCP-suojaus pois tosta Pleikka 4:sta, mutta siitä vielä myöhemmin varmaankin tässä komissa puhun lisää, mutta anyways, nauttikaa tästä, tää on Pleikka 4 gameplaytä kuitenkin joka tapauksessa, niin kyllähän se kivalta näyttää. Mutta nyt aiheeseen, eli ajattelin nyt kun mulla tässä on jonkin aikaa tää Pleikka 4 ollut, niin mä ajattelin, että mä nyt vähän puhun ja siitä, että mitä mieltä mä oon ollut tosta konsolista tähän asti ja mitä mietteitä mulla on muuten siihen liittyvistä asioista. Eli Pleikka 4 on kyllä, mä niinku tykkään yleisesti siitä konsolina tosi paljon ja no mä nyt oon pleikkarilla pelannut periaatteessa sitten niinku reilu 10 vuotta varmaan, niin periaatteessa mä en edes niinku miettinyt missään vaiheessa, että kumman mä ostan boksin vai plegen. Mutta jos vihaatte pleikkaa ja tykkäätte vaikka boksista tai tietokoneesta enemmän, niin älkää suoraan vihatko tätä videoa, koska tää on vaan nyt mun näkemys tästä asiasta ja mä oon aina ollut pleikkarimiehiä, niin näillä mennään. Elikkä Pleikka 4 tosiaan konsolina on hyvä ja käyttiksestä sen verran, että mä tykkään tän Pleikka 4 käyttöjärjestelmästä, koska se on mun mielestä tosi selkeä ja semmonen smoothi, se toimii hyvin, se ei niinku lagaa juurikaan. Ja totta kai nyt kun Pleikka 4:ssä on paljon enemmän tehoja kuin 3:ssa, niin sitä saa olettaakin, että se ei lagaa. Ja mä ainakin oletan aina uusista tämmöisistä laitteista, että ne toimii silleen jouhevasti. Niin kuin kännyköissäkin, jos ostat uuden kännykän, niin onhan se kiva, että se toimii silleen, että sen ei tarvii odotella turhia joka kohdassa. Tosiaan käyttis on hyvä ja silleen selkeä ja siellähän nyt on mahdollisuuksia sit, jos mulla olisi vaikka joku Netflix tai joku, mulla ei nyt oo niitä Viaplay, niin samalla kuin Pleikka 3 ne saa sinne hankittua. Kaikkea muutakin varmasti tulee ja on jo, en tiedä, mä en ole niin paljon tutkinut niitä tämmösiä lisäappeja, mut hyvin toimii ja Store toimii paljon paremmin kuin Pleikka 3. Se on nykyään todella laginen Pleikka 3 jostain syystä Store, mutta 4 toimii hyvin ja lähinnä mikä mua niin kun näissä vähän ärsytti oli se, että pitää olla plussa jäsen, että niin pystyy pelaamaan näitä nettipelejä. Mutta no, ei se nyt oo paha rasti sit toisaalta maksaa sitä vaikka sitä 60 vuodessa. Ainahan olishan se kivempi, jos se olisi ilmanen, mutta se ei oo, niin näillä mennään ja sillä ei voi mitään. Joutuu maksaa ihan sama minkä hankkii, paitsi tietysti totta kai koneella ei tarvi maksaa, mutta mä en koneella oo pelannut koskaan, joten mä en oikein pysty siirtyä siihen. Plus mulla ei oo tarpeeksi hyvää konetta pelaamiseen, niin näin. Elikkä näin niin kuin tosta käyttiksestä ja niin vähän, no se plussa, se ei oo tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin se ei oo paha maksaa vaikka vuosittain se 60. Et pääsee pelaamaan nettiin. Ohjaimesta
se on mun mielestä tosi hyvä. Mä vähän pelkäsin, että tuleeko se olemaan hyvä tai lähinnä, että millainen se tulee niin kuin oleen. Mutta kyllä se on todella hyvä. Se on mun mielestä tosi positiivinen juttu, että periaatteessa sitä ei niin paljon huomaa eroa tohon vanhaan, koska mä ainakin olen tottunut pelaamaan sillä vanhalla ohjaimella. Mä jopa niinku tykkään enemmän pleikkarin ohjaimesta kuin boksin ohjaimesta, mikä on harvinaista vissiinkin. Mutta kun mä oon tottunut, niin mä oon tottunut, se on niinku vaan niin. Ja tosiaan ohjain kyllä tuntuu todella hyvältä. Tatit on vähän matalemmalla ja tosiaan ne on eri muotoiset muutenkin. Näppäimet on aika lailla samanlaiset, tietysti ne liipasimet on nyt paljon paremmat tuossa uudessa ohjaimessa kuin tossa vanhassa. Mut periaatteessa mua ei oo koskaan haitannut ne liipasimet siinä vanhassakaan. Se juttu mikä oli tosi kiva huomata, niin että mä sain ton Control Freakin siihen kiinni. Mä oon niinku todella tottunut siihen jo, että mulla on tuossa oikeassa tatissa toi Control Freak. Jos joku ei tiedä mikä se on, niin katsokaa netistä. Se on tämmönen lisäpala, mut mä oon tottunut niin paljon jo, että mulla on se, niin se oli hyvä, että mä sain sen myös tohon kiinni. Jos joku tätä miettii, niin onnistuu. Eli pystyy laittaa siihen Control Freakin kiinni. Joo, ohjain on, se on kaikin puolin hyvä. Semmonen jämerän tuntunen ja niin hyvä käteen. Ei tunnu epämukavalta. Siitä ei oikeastaan oo hirveämmin pahaa sanottavaa. Siihen saa ne kuulokkeet kiinni samalla lailla kuin boksin ohjaimeen. Vähän niinku samaan tapaan. Ja kyllä ne saa... Anteeksi. Mä olen vähän kipeänä, niin kyllä ne saa... Siis periaatteessa voit laittaa plekeenkin sun kuulokkeet kiinni. Et periaatteessa ihan sama. Oikeastaan laitatko ohjaimeen vai pleikkari suoraan sinne USBiin, mut joo, se siitä ohjaimesta, niin sit siinä on toi touchpad, tietysti mä sitä on hirveästi käyttänyt, oikeastaan Assassin's Creedissä on mun mielestä tällä hetkellä niinku siinä eniten käyttöä sille, siinä pystyy niinku karttaa liikuttaa sillä, mut en mä sitä oikeastaan ole hirveästi käyttänyt siinäkään. Periaatteessa vielä ei ole hirveästi sille ollut käyttöä, mutta ehkä sitä tulee sit myöhemmin, kun sitä kehitetään ja näihin peleihin varta vasta tiedetään, että se on siinä, niin ehkä siihen tulee jotain hyvää käyttöä. Niin, tässä kolmosessa on tää Share-ominaisuus, siitä mä voisin kans vähän mainita, eli pystyy ottaa noit kuvakaappauksia tai sitten video, eli periaatteessa nauhoittaa viimeiset 15 minuuttia sun pelistä niin kuin automaattisesti. Sitten voit jakaa se vaikka Facebookiin. Ja sitten tästä pystyy myös pleikkarilta suoraan Twitchiin vaikka striimaamaan. Ja mulla striimejä tulee myös oleen, sit kun mä saan paremman netin aikanaan. Eli niitä tulee myös olemaan sit tässä jossain vaiheessa. Joo, mitähän muuta? Peleistä sen verran voisin, mulla on Killzone, mulla on Assassin's Creed, mulla on Battlefield 4, Don't Starve, sit mulla on mikä se on? Semmonen lentokone-sotapeli, mä en muista sen nimeä. Ja sitten on vielä joku tämmönen ilmaispeli, minkä pystyy lataamaan, mä en senkään nimeä muista. Päfää on pelannut paljon ja Assassin's Creedia, Killzonea vähän vähemmän. Mut kyllä se huomaa, että nyt kun tässä on teho, niin tähän pystyy tekemään näistä peleistä paljon parempia. Iso esimerkki esim. Battlefieldissä on se, että se on 60 fps ja sen huomaa niin kuin selkeästi. Ja ne pelit luultavasti, mä toivon ainakin, että iso osa peleistä tulee olemaan nykyään sitä 60 fps, koska se vaikuttaa siihen pelaamiseen kyllä todella paljon, mut pelit sinänsä vähän ei hirveästi ole vielä niitä pelejä, mitkä on oikeasti varta vasten tarkoitettu tälle konsolille, eli ne tulee vasta myöhemmin
Ja siellä onkin tulossa ihan sairaita pelejä, ihan huikeita pelejä. Esim. Tom Clancy's The Division, sitä mä oon hehkuttanut koko ajan. Se tulee olla ihan sairas peli. Mut näin. Tästä tämmönen pieni meikäläisen tunnelma Pleikka 4:sta ja mulla on siellä muutakin gameplaytä vähän siitä jo omalla kannulla. Käykää ihmeessä tsekkaan. Tää oli tässä, pidetään lyhyenä ja ytimekkäänä periaatteessa. Elikkäs ei muuta kuin kaikille hyvät päivänjatkot. Meikäläinen oli Kaspe ja se on morjesta, moi moro!